niin, tervetuloa siellä. Ei saakeli, mä unohdin hinnat, ei! Ei, et ota sitä, hei! Hei, ei mitään muuta kuin tervetuloa katsomaan tätä uutta videota. Tänään pelataan tämmöistä peliä kuin Supermarket Simulator. Löysin tämmöisen pelin Steamista. Uskon, että tämä on hirmu hauska peli. Ja tässä pitää ilmeisesti kauppa perustaa, joka varmasti onnistuu multa oikein hyvin. Ja niin. Sitten, no ei mitään muuta kuin nautin videosta ja... No niin, sitten on taas hetki tässä uurasteltu tämän OBS:n kanssa, mutta nyt vihdoin sain tämän toimimaan, jotenka voimme nyt pelata pientä tökkimistä, saattaa esiintyä videolla, mutta mä en oikein silleen nyt mä saan tän niin hyväksi kuin mahdollista, mutta... Ja sitten tässä mä kokeilin, niin mulla olisi facecam täysin mahdollinen myös tässä. Eli jos te haluatte nähdä mun naaman, niin se laittakaa kommenttia ja tilatkaa se kanava, koska jos oikeasti tulee 200 tilaajaa, niin mä luppaan ruveta tekemään semmosiakin videoita, ainakin vähäsen, niin missä näkyy mun naama. Joten painakaa nyt tilausnappia ja niin. Mutta joo, koitetaan nyt nauttia tästä, vaikka jos pientä tökkimistä esiintyy, niin koitetaan olla välittämättä siitä, koska ei tää nyt niin pahasti töki. Okei. No sitten, mitäs? Tilaa tuotteita tietokoneellasi. Mitäs meidän pitää tilata? Eihän meillä se ole muuten hyllyjäkään. Eiku on meillä hyllyjä täällä. Jos tilataan kaikkia niinku yksi. Riittääkö meidän rahat? Ei riitä kyllä rahat. Okei. No, nyt tilataan nämä kaksi ainakin täältä. Yes. Joo, close, et ei tuu kukaan pöllimään sitten. Joo, ja toi pitää muuten katsoa toi hintajuttu, koska mä monelta tubettajilta kuullut, että ne on unohtanut laittaa hinnan tuohon ja sen takia ne on melkein ryöstetty täällä. Me kyllä pidetään huoli, että meidän kauppaa ei konkurssia tule. Mitenkäs se pitää laittaa? Ja nähdäänkö me jostakin, mikä se niinku on se normaali? Kappale, ei ku. Mikäs se? Mistä me se näe? Hallinta. Ei. Hinnoittelu täältä varmasti nähdään. Elikkä keskimääräinen markkinointihinta. Elikkä markkinointihinta on tuon verran. Aika kallista, mutta laitetaan siis vaikka 20 senttiä, jos... 6,28. Ja oliks meillä nyt sitten tää paahtoleipä? Taisi olla jo. Noniin. Okei. Elikkä tähän tulee sitten 4,26. Onks niillä nyt se hinta siellä vai sitten? Kato, onhan niillä. Noniin. Sitten seuraava vaihe, niin pistetään kauppa pystyyn. Kato, sieltä tuli heti ensimmäinen. Ai että, tervetuloa. Ja katsotaan vielä, miten tää kassasysteemi toimii. Noniin. Skannaa. Okei. Se vissiin meni sinne. 4,26 €. Vaihtoraha. Annetaanko me tästä nyt vaihtorahaa sitten? Noin. Ja nyt pitäisi saada 4. Noin. Ja pitäisi sitten... Space hyväksi. Kato. No niin. Ai että. Kato, bisnesherra tuli tänne. Pankkikortti asiakkaalta. Pitääks mun nyt tähän klikkailla toi hinta ehkä? Kato. No tämähän onnistuu siis. Heti satelee 10, kato. Ai tää tekee käteisellä. Aasia, selvä. Vaihtoraha. YKK. 20.
Ei, kun voi perhana. Saanko mä tän takaisin? Oota. Noin. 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 Joo. Vielä eka päivä. Kassat ovat täynnä. Aivan. No mitäs sä ajattelit siellä tehdä? Mun eka päivä, niin luulen... Väärä oho! Niinpä onkin. 26. Ei 24. Noniin. Älkää välittäkö tosta, kun tuo tulee toi kamera käytössä, koska mä tänään kattelin sitä facecam-hommaa, niin... Se kai nyt jotenkin jäi tohon päälle, mutta ei mun facecamia tässä vielä näy. Noniin. Aha. Ei vaihtorahaa. Kortilla pistetään. Otankin tältä ihan hirveä tommosen niinku ylihinnan. Tältä mä otan 10 tommosta. Niin. Mitähän se sanoo? No kokeillaan. Kokeillaan mitä se sanoo, jos mä pistän tähän. 2-0. Väärä maksusumma, okei. Okay. Eli sitä ei voi laittaa sulle. Eli ei voi ryöstää noita, okei. Okay. Harmi mun kannalta. Mutta hei, tää on ihan hyvin alkanut. Meillä tulee rahaa tulevaa. 74. Noin. Tämähän menee kuin vanhalla tekijällä. Kiitos. Leipäpaketti. No. No niin, kato. Vielä ei myy kuin leipää ja muroja. Täällä leivät loppuun on niin. Tämähän alkaa menee jo oikein hyvin. Tähän sitä tälleen kiusalla hänelle. Meillä on 107 €, eli meillä on rahaa vaikka mitä tuotteita ostaa tänne myös. No niin. No niin. Tämähän menee hyvin oikeesti. Ollaan saatu paljon rahaa kasaan. Oho! Oh my god. Hei, ei tänne näy. Sori, hyvä. Mun pitää hetkeksi sulkea kauppa, mun pitää ostaa lisää tavaraa. Noin, noin. Kato, riittäisikö kaikkia ostamaan? Yksi satsi. Kyllä riittäisi. Sitten me voidaan vielä ottaa myös vähän lisääkin tavaraa tänne. Okei, nyt ei tuo riitä, okei. Joo. Noniin, nyt on taas tavaraa. Vähän enemmän kuin äsken. Jos nääkin näyttäisi olevan jotain muroja, niin laitetaan nekin tuohon. Susumuroja. Tuota oli siinä Ironbark Lookoutissa, mä muistan. Sitä peliä, mun on pakko sanoa, sitä peliä mä en kyllä unohda koskaan. Se on... Mä katson vielä tänäkin päivänä, kun ihmiset pelaa sitä peliä. Koska se on vielä niin mielettömän hyvä. Oho, no sinne sitten. Se on niin mielettömän hyvä peli se Ironbark Lookout. Tekis mieli kyllä pelata se uudestaan jossain kohti. Ja no miksi ei? Miksi en pelaisi uudestaan sitä, jos tekee mieli? Mähän voin vaikka tehdä siitä joku videokin, jos mä haluan. Vähän nää meni sekaisin tänne nää jutut. Me ei muroja. Miten niitä muroja nyt ei yhtäkkiä tullut tohon? Voinko mä nyt... Laatikko ei vastaa koko aivan. Miksi ei me noita muroja tullut tuolta muuten? Painettiinko me vahingossa kaikki pois? Noniin. Nyt pitäisi olla vielä murojakin täällä. Kylläpäs alkaa nyt tulemaan ilta tännekin näköjään. No niin, sitten kauppa pystyy. No niin, tervetuloa siellä on. Ei saakeli, mä unohdin hinnat, ei! Ei, et ota sitä, hei! Hei! Ei näin! Et ota niitä! Voi. Voi perhan.
Nyt on saa johonkin ihmehintaan nää kaikki. Voi että. Nyt ei oo hyvä. Okei, no niin. Nyt. Ei mitään hätää nyt. Vakava laittaa ne hinnat sinne. Ai niin, täältä saattaa alennuksiakin laitettua. Mulla ei kyllä mitään varaa laittaa mitään alennuksia vielä. Taas on ihan hirveä se alihinta. Voi. 4 euroa. Pistetään 5 euroa. 3. 0,20 noin. Ja pistetään suoraan 5 noin. Okei. Noniin. Tervetuloa vielä tälle iltamyöhään. Täällä ei muuten valojakaan oo muuten vielä varmaan. Eiku ankata. Noniin. Tulkaa vaan hakemaan tavaraa vielä tänne. No niin. Hän tulee vielä hakemaan sieltä vastaan. Muroja. Kiitoksia. Palvele asiakkaita 19/25. Näinhän me tehdään. No niin. No. Olkaapa hyvät. No niin. Rahaa tulee. Kohta ollaan palveltu lisää. Paina enter lopettaaksesi päivän. No en, jos mun pitää tuo tehtävä tehdä. Tulikaa kauppaan. Tuleeks kukka aina kauppaan? Okei. Mä teen silleen, että jos ei nyt porukat tuu tänne näin, niin mä pistän tuo kaupan kiinni. Okei, no ei nuo kyllä tuu. Noniin. Tehtiin 72 päivää. Päivittäiset laskut. No näin. Ei kyllä helpota oikeastaan juurikaan. Nyt vaan tehdään noita tehtäviä ja silleen. Onks meillä nyt täällä jotain? Missäs täällä nyt on niitä laskuja? Täällä. Ei näy laskuja. Tulkaa kauppaan nyt ihan oikeesti. Hei, sinäkin siellä tarvitset varmasti jonkun. No niin, kato, hän tulee varmasti tänne. Supermarket. Voinkohan mä laittaa tohon oman nimen? En näköjään voi. Noniin. Otat sieltä vaikka kaikki ja yhden, niin saadaan paljon rahaa. No. Noniin. No. Katoppas. Tuli. Likaisuusmittari. Aivan. Eli meillä on joku likaisuusmittari. Kato. Hei, kuka täällä tekee tällaista? Ihan hirveä. Ja tabistako meille tuli, katos. Pesäpallo. Miksi meillä on pesäpallo? Nyt saa hetken odottaa ihmiset hyvät täällä. Oho, hyi, että nuokin on ihan hirveän. Oliko meillä enempää ikkunoita? Joo, ei taida kyllä olla. Tossa on vielä vähän likaa. Nyt saa kyllä odottaa asiakkaat hetken. Täällä on roskattu ihan hirveetä. Noniin. Joo, tullaan. Noniin. Hyvähän se vaan, että asiakkaita on. Osta laatikko kaupasta. Mikä laatikko? Mihin mä semmosen tarviin? Tosa rahaa ei tänne mitään siis. No. Ota, eiku, aha.
No niin. Yes. No niin. Katoppa kun rahaa tulee. Nyt meidän piti ostaa joku ihme laatikko täältä. Kalusteet. Kato. Ai täällä on tällaisiakin. No niin. Työkalut. Me tarvittiin... Aikata me voidaan ostaa tommonen noin. Asiakas odottaa kassalla. Se saa kyllä odottaa nyt luvun hetken. Täältä. Mehän saadaan täältä vaikka mitä kohta vielä. Joo, tullaan. Noniin. Joku voisi tulla tekemään elämänsä ostot tänne näin, niin helpottaisi mun elämää myös. Oi, nyt pistit pahaan kyllä. Nyt tekee kyllä kipeätä minun kaupalle tämmönen. Miten tuokaan ollaan noin paljon? Taas on tullut likkaa tänne. Kuka kävelee likaisilla kengillä ja kuka roska? Ei hyvä, ei. €5. Kato, tolleen voi näköjään tehdä, jos tulee tasarahoja. Tasainen €5. Noin. Mut osta laatikko kaupasta. No ostetaan laatikko. Mistä mä ostan laatikon? Ja minkälainen laatikko pitää ottaa? Onks täällä sit joku vain? Odotappa nyt hetki, kuule. Osta laatikko. Siis tää on vähän nyt tommonen niinku, että... Mikä ihmeen laatikko? No, voin mä tietysti ostaa täältä näitä kyllä tietysti siinä ei mitään. Jos tehdään tälleen näin. Tuleekohan se nyt se tehtävä? Ei. Mikä? Älyttön, mikä? Siis mikä laatikko pitää hommata tännekin? I don't understand now. Ai tässä! No niin, olipas se hankala löytää. Joo, mä hetken palvelen asiakkaita nyt. Ai niin, tohon mä voin nyt tossa taas nopeasti kun katsoin, niin että tohon mä voin ottaa nyt niitä roskia, mitä täältä on roskata. Kohta lähenee taas aika, että pitää. Jokohan. Pitää laittaa kauppa kiinni. 17 minuuttia pitkä videokin näköjään. Ja... Aikas nopeeta se menee, mutta tehdään nyt pitkä, niin voidaan editoinnissa leikata sitten semmonen vähän pidempi. Ei sille älyttömän pitkä, mutta vähän. Noniin, paina tabia pohjassa. Onks täällä, kato täällä nyt on se laatikko. Katoppa se. Osta tuotelisenssi tietokoneelta. Mikäs sekin nyt on? Tää saa vaan tähän tällä. Oliko siellä nyt lisää vielä roskeja? Ei. Hei, aatapas kun pitää laittaa valot päälle. Sysipimeää täällä. Viisi, 20, olkaa hyvä. No kyllähän täällä vähän taas tuotteet lopput. Mulla on 3 tuotetta enää täällä. Toivottavasti sulla saataisit tulla tänne eilenkin. Toivottavasti tulit hakemaan samoja tavaroita. Okei, nyt pitää pistää kyllä kauppa kiinni. Ihmisille ei riitä tavaraa näitä. Noin. Sittenpä. No. Ja... €1. Tai dollarihan näin täällä Amerikassa. Osta tuotelisenssi. Mikäs se on? Katsotaan täältä. Ei varmaan sieltä ollut mikään. Pankki. Ai täältä kato voi ottaa laina. Aivan. Laskuja ei ollut. Lisenssi. Katsopas. Tuotelisenssi. Aha.
Sen vaan näköjään meni jo. Osta jääkaappi tai hylly. Ei kyllä roposet riitä nyt tohon noin. No mutta tiedetään ainakin mitä pitää seurata. Eihän mulla varais ostaa... Oh my god. Mulla ei varais ostaa tuotteita täältä. Mitäs nyt tehdään? Ani, mutta eikö täällä pystynyt ottaa sitä pankista sitä lainaa? No, otetaan nyt toi 750. Ihan ekana. Me otetaan täältä. Eli minkälainen? Tommonen. Tommonen. Ja sitten tuotteita. No niin, täällä on tuotteita nyt sitten. Toivottavasti roposet riittää näin. Kyllä ne riittää. Ei oo niin kallista. Ui, kun tulee. Aika kallista. No voi herran jumala ihan oikeesti. No niin. Toivottavasti ne säilyy siellä ne. Hei, kato! Tuliko ne nyt? Onks ne tossa nyt vai? Ei ne kyllä kaikki voi tossa olla. Voi herra jumala, onks minä jättänyt joitain tavaroita tohon ulos? Ei oo totta. Ei oo totta. Mä oon siis jättänyt tähän tavaroita. Ei hyvä. No niin, siihen niin sitten täältä toinen. Tulisiko se tähän? Kato, heti löytyi tuo rullainen. Otetaan niin tohon toiseen kiinni kuin mahdollista. Noin. Okei. Mä oon siis nyt jättänyt vähän tavaraa tänne, mutta ei voi mitään. No, sieltä. Kananmunia. Fritke. Eli onko se niinku tommonen jääkaappi vai? Tupla. Jääkaappi. Eiku, missä se nyt on se yksittäinen? Ai, kun 40. Voi hemmeti. No, nyt pitää kyllä ekana. Tulikohan... Mitä kaikkea sinne nyt piti laittaa sit sinne? Kylmäkaappi. Ja nyt ei unoheta niitä hintoja. Mä tein sen virheen jo äsken. Niin... Nyt ei todellakaan sitä. No. Kato, mä ostan nyt 2 tänne. No laitetaan kumpaakin toisaalta. Okei, nyt alkaa kauppa näyttämään kaupalta, vaikka ei olekaan vielä asioita, mitä tarvis kauppaa. Juustoa. Fridike. Noitten kahvien hinnaksi varmaan tulee aika iso hinta, kun ne on yleensä aika kalliita. Ne kahvit. Susu. Okei, eli... Niin kun mulla on nyt nää 2 satsia täällä. No, siihen niin sitten. Voidaan katsoa sitä järjestystäkin vielä vähän myöhemmin. Vaikka ensi videossa, jos semmonen tulee. No kyllä varmasti tulee. Tää on ihan kiva peli. Ai niin, voi vitsi. No, nää nyt on sitten tämmösiä varatavaroita täällä. Pistetään nääkin tonne, ettei kukaan pölli. Voikohan tässä pelissä tapahtua jotain pöllimistä? Siellä oli ainakin se pesäpallomailla siellä. Pystyy ostaa pesismailan, niin... En tiedä, kuuluuko tässä ottaa pesäpalloa pelata sitten vai mitenkä, mutta... Pistetään tohonkin nyt vaikka tohon. Leipää. No sitä on taas vähän liikaa täällä. Vettä. Tarvitaan varmasti fridge. No niin. Okei, no. Eiku pistetään sit ne tuolla. Katsotaan mitä muuta täällä oli vielä. Täällä oli vielä näitä susumuolia. Niitäkin voidaan pistää tohon noin. Maitoa. No sitä ei tarvitse avata. Okei. Mä veikkaan, että tähän on hyvä lopettaa. Sitten ensi kerralla jatketaan. Ja jos nyt tulee 200 tilaajaa ja laitatte kommenttia, niin ensi video sitten voi tulla jopa facecammi, että ehdottakaa sitä ihmeessä, mitä mieltä ootte
siitä asiasta ja no, ei sitten mitään muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja ensi kertaan. Se olisi moro.